Tervetuloa tähän Hilbään Hukkaan. Emme huutokauppaa koskaan nykäisen Matin. Tervetuloa tähän Hilbään Hukkaan. Emme huutokauppaa koskaan nykäisen Matin 50-60. Tasa-arvoperiaate ei päde nykyajan erotilanteessa. Olen minä, Grillimoisteri. Tänään minä olen huutokauppakeisari ja huutokauppa on näiden kahden ex-kyhtiläisten koko irtaimiston. Lista on pitkä ja minä nälkäinen, joten miksi tehdä muuta kuin voi huutokaupata. Ja palakaupalla sienisalattia, palakaupalla 50, palakaupalla sieltä tulee tarjous laajakortista, palakaupalla ensimmäinen, toinen ja sieltä tulee korotus, palakaupalla sinistä lenkkiä sinapilla. Eka toka kolmas myyty. No siis, minähän otin tänään vain kylmää kapanossia, joten tuo myyntihinta on tyytyväinen. Ja koska te siellä kotiyleisössä ette kuitenkaan jaksa keskittyä koko 1,5 tuntisen esityksen ajan, tämä keisari hoitaa grillauksen pikakelauksen. Bring me my mighty hammer. Harmilla onkin sitten 90-luvun muotovalio, pientä pintaremonttia vaativa, ikäiseksi enemmän säilynyt, saattaa vaatia hieman enemmän henkistä tukea. Isin oma pikkutyttö, Laura. On se äidinkin pikkutyttö. Mutta enemmän muu. Ei muuten ole. Nuija ja tosi nuija. Päättävät sen. Mistä lähdetään? Tarjotaanko? 2 euroa. Pihipas! Mitä? Imikut kuiviin. Se oli häämatkalla se. Hyvät ihmiset, te puhutte Laurasta, omasta tyttärestänne. Kuinka te kehtaatte nimetä hinnan omalle lapselle? Minusta hän on ainakin 20 arvoinen. Minun tyttäreni ansaitsee vain parasta. 20. 21! Ja sieltä tulee korotus, että heiltä 21 ensimmäinen. 25. 25 oli kuin David Hasselhoffin televisiolähetyksen. Just. Aina vaan paranee. 30. 30 ja vihkisormus. Mitä? Ihan minä enää sillä mitään tekisin. No en tee minäkään. 30 vähemmän kuluu viikkisormus ja hartiahierontaa. Ai nyt sä sit alat hieromaan jonkun toisen hartioita. Kelpaa mulle, tuleeko korotuksia? Kaikki noin ja vähän tistikone. Lähes uudet nastarenkaat. Kahvinkin tämän näytelmän käsikirjoittajan kanssa. No sitä nyt ei kukaan halua. Jaapalakapola ei todellakaan halua. Saat toisen Pirkka-tuotteen ensimmäisen ostoksen yhteydessä kaupan päälle. 20% alennusta valitsemistas naisten alusvaatteista. Jaapalakapola mä en enää muista mistä me mentiin, mutta Jaapalakapola ensimmäinen. Laura kuuluu mulle. Miten niin mukaan? Laura on tyttö. Tytöt kuuluu äidille. Tytöt tarvitsee äitiään. Ja isänsä kanssa. Mä synnytin sen. Mä panin sen alulle. Kirjallisesti. Ai jaa, mistä sä sen tiedät? No olithan se sinä Juku. Mitäs menee kieltämään? Kun ne vielä ollaan puheenväleissä, niin kyllä me osataan selvittää kuin aikuiset ihmiset. Niinpä. Hei makkarakeisari, mikä lie? Mihin meidät? Aha, just joo. Olen kokoontuneet tänne tänään vihkiäkseen nämä 2 ex-kyypiäistä Pyhälle Paavioliittoon. Tuleeko korotuksia? Ai niin, sori, roolia välillä päälle. Jos vastalauseita tai tarjouksia ei tule, voit irrottaa kätesi morsiamen kädestä. Otatko sinä tämän loma-asunto-osakkeen vaihdossa tyttäremme rakkaudesta? Ihan ok tarjous. Sä saat auton ja asunnon. Mä otan tytön ja tiedät sitä. Mä otan auton, asunnon ja tytön. Sä saat kaiken muun. Ja tuu puolella vastaan. Sä saat auton, asunnon, mikron ja mä otan tytön. Siinä on aika vähän tinkivaraa.
Eikä. 100 000! Ei sulla oo niin paljon enää. No niin, Pipo, tarvitsis pikkuhiljaa tähän niitä päätöksiä. Mulla alkaa sua varten päästä toisessa studiossa. Ihan sama mitä sä tarjoat, sä et saa Laura. Kaikki valtionlaitokset on mun puolella. Mä tuun taistelemaan koko elämäni sua vastaan. Sä et saa Laura. Game on, bitch! Jaavaakako ensimmäinen, toinen ja kolmas myymättä jäänyt tuote. 16-vuotias Laura. Tytöt! Siis oh my god, oh my god, oh my god, oh my god! No siis todellakin oh my god. Se laittaa hyviön. Eikä siinä kestänyt vastata. Mun 10 minuuttia. 10 minuuttia. Kuma. Ja se kirjoittaa taas. Istumaan. Missä on mun puhelin? Ei vitsi, nyt se lakkas kirjoittamasta. No niin tytöt, ootteko te valmiita? Se laittoi varmaan jotain tosi romanttista. Ei se muuten olisi kirjoittanut niin kauaa. No lue. No, luen. Se laittoi varmaan jotain niin romanttista, ettei se kehtaa edes lukea. Jos on joku alaks ole viesti. No nyt sieltä palo sulake päästä. Se oli jotain hyperromanttista. Ei kun niin tässä lukee. Toivo tarkoittaa vaan yhtä asiaa. Nisti oli juuri suorittamassa pakollista toimenpidettä vessassa. Eli vetämässä vessaa, kun paikalle ilmestyi joukko ulkoavaruuden olentoja. Tai ainakin ne näyttivät ulkoavaruuden olennolta. Tosiasiassa nämä munkalaiset olivat Parolan lukion abiturientteja, joilla tunnetusti riittää huumoria, muttei huumorin tajua. Nisti oli yllätetty housut kintuissa. Jaha. Ei! Noin kuvainnollisesti housut kiintuissa. Hän pelästyi niin paljon, että huitaisi vahingossa lavuarille asettamansa älypuhelimen pönttöön. Jokohan yritti käyttää sen lyömäasena abeja vastaan, tai sitten hän yritti soittaa miehille mustissa ja pyytää tällaista muistinpyyhkimislaitetta. Puhelin putosi pönttöön, mutta jäi kiinni pöntön reunoihin, eikä siis osunut veteen. Nisti kumartui ottamaan puhelinta, kun hän yhtäkkiä kompastui housut kintuissa. Joko taas? Ei! Sinä kumarruit pyttyyn, otit kädellä vastaan ja puhelimeen auki jäänyt tekstiviestisovellus rekisteröi ensimmäiset 13 Ö-kirjainta. Abit yrittivät auttaa vetämällä Nistin housuja ylös, mutta tämän seurauksena herkkä tasapaino horjui ja Nistin heiluessa puhelin muodossa laski. Silloin hänen oli pakko ottaa tukea pönttöön vesisäiliöstä, jolloin sen päälle asetettu hätäpaperirulla putosi. Rulla putosi puhelimen päälle. Ennen kuin Nisti otti rullan, viskasi sillä Abia, otti puhelimensa, jolloin Abi kosti, jolloin rulla asui puhelimen näyttöön ja painoi lähetä painiketta. No! Mysteeri selvitetty! Tai sitten sen lykkäkaveri Juuso istui sen puhelimen päällä. Liikkui ees taas, pysähtyi toiseen asentoon. Sitten Nisti tuli ja pyysi sen puhelinta. Ja sitten Juuso oli ojentamassa sitä, mutta sitten se meinasi pudota. Ja sitten vahingossa lähetti sen viestin. Oli toi teidän selitys kyllä fiksumpi. Ja jos historia on uskominen, niin Abit on tuosta vessapaperirulla hyökkäyksestä raivostaan ja kostaa sen Nistille jotenkin. Ellei ole jo kostanut. Voi pikkusta. Mä käsken sen mennä nukkuun. Mut Laura muista, nämä viestit on elintärkeitä. Teidän mahdollinen suhde on näistä viesteistä kiinni. Sun täytyy viestittää sille, että olet itsenäinen nainen ja pärjäät yksinkin. Samalla sun täytyy osoittaa, että olet pikkasen kiinnostunut, mutta et liikaa. Et saa vaikuttaa epätoivoiselta. Ota toi pois. Ei mitään hymiöitä. Ei tässä vaiheessa. Eiks tää ole vähän pojille varattu fraasi? Miten niin? Hyvä ja täyteläinen, informatiivinen viesti. Ei ole olemassa mitään tyttöjen ja poikien viestejä, vaan on harkittuja ja harkitsemattomia viestejä. Tällä viestillä sä osoitat olevasi itsenäinen, salaperäinen, monipuolinen ja kiinnostava tyttöystävä vaihtoehto.
Jos te niin sanotte. Eikä me vaan sanota, vaan me tiedetään myös. Niin. Tehän olette kaikki sinkkuja. Joo, hei Juuso, viesti Lauralta. Mitähän se tykkäs? Se laittoi mulle koon. Niinpä, pojille varattu. Mitähän tuo on nyt? Mulla ei ole koskaan lähetetty koota. Tosiaankin tuntuu pahalta. Musta tuntuu pahalta. Ihan turhaan. Näkikö sä sen viestin jo? No, näki, mutta ei vastaa. Miten kauan muka vastataan? No ei mitenkään, kun nyt se sai muuta ajateltavaa. Laura, saat namu. Timantti lasihelmien joukossa. Sun kuuluu käyttäytyä sen mukaisesti. Sitä paitsi, Nisti on edelleen online. Jos se olisi oikeesti suuttunut sulle, niin oishan se nyt vähintään kirjautunut pihalle. Kaikkein fine, eiks niin? Fine. Mä en kuullut. Kaikki on fine. Raukapessa in real life, makeeta. Hyvä tyttö. Lähtiks ne jo? Lähtiks se jo? Joo, hymyilevä hymiä. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Hei, päivä on joku sokertauti, kun meitä on noin makea. Ei toi toimi. Mitä sulla on oikeasti joku sokertauti? No, jos kauneus olisi maitoa, se olisit varmaan kuin lehmä. Et se on lehmähän. Mut ootko sä saanut auringonpistuksen, vai ootko aina noin hotti? Ei. Mut näytäs pesulappuos. Jep, made in heaven, taikka niinku tehty taivaassa. Mitä jos ei ymmärrä englantia? Sun hampaat on kuin tähdet, keltaiset ja yhtä kaukana toisistaan. Pannaanko menevään vai mennäänkö meille katsomaan tuota Simpsoneita? Juuso! Sun täytyy auttaa mua. Mä mietin Lauraa koko viime yön. Mä en saanut ollenkaan unta. Mun pitää saada sen huomioon jotenkin. Ei se riitä, että mä tekstaisin sille koko päivän. Se lähetti mulle koon. En mä voi sille soittaa, se olisi ihan tunnetteleva. En mä nyt heti voi! Joo, oot ihan oikeassa. Mun pitäis pistää pyörät pyörimään. Mut miten mä sen teen? Kun en mä voi mennä vaan suoraan kysymään. Koska sit mä oisin joku Tavis, enkä Nikolas, Ilmari, Severi, Timoteus, Iisakki. Ei millään pahalla, Juuso. Ja sit se aina pyörii sen naakkalauman keskellä. Mun pitäisi jotenkin yllättää sen, kun se on yksin. Sitä mä en tee enää koskaan! Ja muutenkin, mitä mä sille sanoisin, kun mun pitäisi heti nyt keksiä jotain sanottavaa. Vitsi kun elämää ei saa pauselle. Haiseeks tää liina kloroformilta? Musta tuntuu, että tää on jollain tapaa laitonta. Joo, sinä ja sun iskurepliikit. Jos sä puhuisit, oisit varmaan hirmuinen playeri. Et yhtä hirmuinen kuin mä, mut kuitenkin. Moi Nisti. Moi. Moro. Etrenin paikat. Mitäs puuhaatte? Me taas vaan sanailtiin Juuson kanssa. Ai sanoitte? Juuso, onks sä alkanut puhua? Ei, se ehkä alkaa puhua siitä, kun sillä on jotain järkevää sanottavaa. Tai siis siitä, kun sun äänenmurros menee ohi.
Ai jaa. No, mistä te sit sanoilitte? Ei me oikein mistään. Siitä, että kelle lähettäis seuraavaksi. Se otti sen pahasti. Ai. No, ketä ajattelitte? Voin mä sen verran paljastaa, että sä oot aika ykkös siellä. Ettekö ois muutenkin ykkös siellä, mut niin. Kuule Laura, mun on pitänyt kysyä sulta jo aika pitkään jotain. Ai jaa. No, mitä? Sitä vaan, että mä taisin polttaa itteni. Ai kuin? Kun mä katoin sua. Ai jaa. No mut oliks sun isä joku terroristi? Oot tommonen pommi. Entä sä olit sun isä joku puuseppä, kun sulla on noin kivat hyllyt? Onks se joku jääkaappi? Tolleen mulla oot jäänyt. Saisinko numeros? Mä kato hukkasin omani. Entä? Saisitko mä seistä tässä sun vieressä? Mun kato hukkasin mun sydämen ja ajattelin viedä sen sulta. Onks sun jalat kipeänä? Sä oot kato pyörinyt mun päästä niin pitkään. Ja vaikka olisin pyörinytkin, niin uskoks sä rakkauteen ensisilmäyksellä? Vai kävelimme tosta uudestaan ohi? Juuso, autaa. Paljon sun mummosta työntää kuulla? Come on jätkä, sä pystyt parempaa. Mä oon ihan löysää lihasmies. Jatka kehittämistä. No, mut tiedätkö mikä on päivän sana? No. Saara, mennäänkö meille vähän levittää päivän sana? Mä en oikein tiedä, miten tuohon pitäisi reagoida. En mäkään. Ai jaa. No mut mä tiedän. Onks sun tehty sateenkaarista ja nutellasta? Ehkä, mut voitais mennä kalaan, kun on tommonen syötti. Osaan kyllä uida, mut noihin silmiin hukkuu. Tuu mun mukaan, niin ei mene elämä hukkaa. Mä taidan lähteä sun mukaan. Hais toi lapio, niin mä voin iskeä sun. Joo, tuo oli vähän. Juu. Älä pelästy, jos iso lihava mies tulee ja tunkee sut säkkiin. Mä toivoin sua joululahjaksi. Jos sä olisit hedelmä, niin sä olisit varmasti joku fainaa polttaa. Ja jos sä olisit vihannes, mä tuisin joka päivä moikkaa sua sairaalaan. Joo, siis mä olin todellakin ihan löysää likasen edessä. No, älä viitti. Ei tainnut olla se kummempaa. Aattele, 2 joulua, 2 synttärit. Kaikki tulee tuplana. Nyt ne jakaa rakkautta mulle, eikä toisilleen. Niin sen olisi alun perinkin pitänyt mennä. Laura! Äiti tulee huslaamaan jotain. Mun pitää mennä. Pitää vetää rooli päälle. Voi, ei ku... Voi Laura, mitä mun ihanaa ruusunlukku. Maalaatko taas? En mä tiiä. Annas mun katsoa kultan. Mikä toi on? Ei kun siis mikä ihana taideteos tämä on kultapieni. No, se on mun uusin maalaus. Se on hyvin erilainen. Mikä sen nimi on? En mä tiedä. No kyllähän sillä nyt pitää nimi olla oma sokeripuuni. Vähän niin kuin sinulla on minun valitsemani nätti nimi. Erolapsen alakuva. Mikä oli? Mä taidan kutsua sitä Erolapsen alakuvaksi. Eikö se näytäkin ihan siltä? Ai niin joo. Ethän sä nyt vois ymmärtää. Voi Laura, kun se maalauksesi on oikein kaunis. Miten jos katsoisin sitä vielä yhdessä? Mitenkäs koulussa menee? En mä tiedä. No entä onko ollut paljon kokeita? Voi Laura, nyt sinä aivan kuin sinulla oli se suutainen ruokaa. Oletko muuten syönyt? Tein spagettia ja jauhelijakastiketta. Sehän on lempiruokaasi. Iskä kyllä tykkäs. Mitä sanoit muuta? Että iskä kyllä tykkäs ja tajus ton maalauksen heti. No niin tykkään minäkin. No et ilmeisesti yhtä paljon, kun pitää kysellä kaikkea turhaa, että mitä se esittää. Iskä tajus heti ja
mitä sä tykkäs? No minäpä tykkään enemmän. Pidän sitä niin paljon, että haluan ostaa sen. Paljonko se maksaa? Saat kirjoittaa sitä taakse. Omistuskirjoituksen rakkaalle äidille rakkaudella Laura. Ei eroista voi ostaa. Voipas! Tarkoitan siis tuota sinun tauluasi. Anna tulla, nimeä hinta. Se on varattu iskälle. Mut mä voin maalata sulle jonkun vielä hienomman. Jonkun vielä synkemmän. Sitä paitsi mä tykkään rakettispaketeista. No saadaan ne pätkittyä. Mennään syömään. Eikä mennä. Mä lähden Nistin luo. Kenen? Nisti, Nikolas, Ilmari, Severi, Timoteus, Iisakki. Iskä huomasi heti. Huomasi minkä? Et mulla on poikaystävä. Missä Laura on? Mikä hätä, baby? Sattuuko sulla vieläkin tuitti voit taivaasta? Älä viitti, Nisti. Mä tappelin just mutsinkaa. Mitäs se? Tai no, pitäisikö kysyä, mitäs sä? No, se vaan kyseli kaikkea ihan turhaa. Ihan kun mä olisin joku automaattinen vastaaja. Sun porukat sentään kyselee jotain. Ja sit se ei edes tajunnut kysyä, että seurusteleks mä nykyään. Ihan kun se teema näkyis. Mistä sä sen vois tietää? Ei meillä mitään sormuksia oo tai muuta. Hei! Sormukset! Joo, aika lisää. Kunhan kiusaa. Mut ei iskäkään oikeesti sen enempää tiedä tai tajuu. En mä sille mitään sanonut. Mut mä oon huomannut, että ne hermostuu ihan hirveesti, jos mä mainitsen jommankumman nimen niiden seurassa. Kai se on ihan normi joku hylkimisreaktio. Mut eikö ne hylit ihan mun takia? Älä nyt tommosta. No kyllä vaan. Tai siis ne on ollut onnellisia ennen mua ja no mun aikana. Niin miksi nyt? Miksi ne voinut esittää olevansa onnellisia? Ei se toimi niin. Jotkut vaan kasvaa erilleen. Vaikka ois kuinka pitkään ollut yhdessä. Mut ihan varmasti ne tukee sun unelmaa tulla taiteilijaksi. Mä oon jo taiteilija. Ai niin, juu, sori. Ja on aina ollut. Ihan lapsesta saakka. Tää on ihan sikanoloa, mut lupa, et nauraa. Teinipojan kunnia sanalla. Ja Juuso sit kans. Mä oon lapsena halunnut olla palkintokorke. Ai, palkintokorke. Jep. Anteeksi, sori, mut siis palomies tai prinsessa, mut miksi palkintokoroke? No, kai mä halusin hakeutua suosioon ja nostaa muita samalla ylös. Mut jos saisit palkintokoroke, niin... Mä jäisin aina voittajan alle. Toisaalta, jos sä taiteilijaksi haluat, niin saat tottua ajatukseen. No en varmana. Musta tulee semmonen taiteilija kuin Salvador Dalista. Ai, kasvatat viikset vai? No ei, kun on just semmonen kuin on. Ja sit kun tyypit tajuu, että mä oon kultaa, niin sit ne ei enää aja mun yli. Paitsi suojatiellä. Paitsi suojatiellä. Mistä sä unelmoit? En mä oikein mistään. Come on, Nisti. Mun oma nistiäinen Nisteliini. Ihan kun mä oisin joku suuvesi. Nisteliini. Mut siis, kerro nyt. Mäkin kerroin omani. Mikä sä haluat olla lapsena? Oikeastaan lapsena mä halusin olla vaan aikuinen. Miksi ihmeessä? Koska aikuiset vaan osais kaiken ja ties kaiken, ilman Googlea. Mut sit mä tajusin, ettei ne oikeesti tajua mitään tai tiedä mitään. Ne vaan osas esittää sen paremmin. Ja no oikeastaan sen jälkeen mulla ei oo ollut mitään suuntaa. Me voidaan yhdessä etsiä sun suuntas. Mä, sä ja Juuso. Mistähän Juuso unelmoi? Varmaan jostain isosta luvusta. No. Joku huippumuotijuttu, joku muotisuunnittelu, mut sehän on vähän. Ja sähän et oo mikään kukkelipoju, ethän tui. Mut sehän on hieno unelma. Aattele, pojalla joka ei puhu, niin sillä on realistisempi unelma.
Ai, tuuks mäkin sinne? No älä nyt vielä! Mut kato, puhutaan puhelimessa. No niin, moikka. Moi. Mä näen sut vieläkin. Niin näkin sut. Mä pääsin just iskälle. No, on mulla kyllä pari maalausta kesken, mut en mä niitä oikein osaa kuvailla. Näet sitten joskus, kun tuut. Oota, iskä tulee. Oi Laura, miten menee? En mä tiiä. Hieno kuva. Onko se joku raato? No ei oo! Kyllä se mun mielestä on. No ei todellakaan oo, Urho. Ihan selkeästi. Tossa on pari suolenpätkää ja kannanmukki. Ja selkeä raato. No ei oo, ite oo. Siinä on ihan oikeassa. Oli taas helkutimoinen päivä toimistolla, et uskokaan. No ei. Mun piti koko päivä mielistellä mun pomon tyylisiä vitsejä. Haluuks kuulla yhden? No. Oli 2 putkimiestä, ne hiihti kilpaa ja toinen kaatui. Ok. Putkitöitä sä voisit noin muuten tehdä. Siellä liikkuu hyvät raatit, jos osaa hommat. Ei vaan oikeesti